sitten esittelemme tämän iltapäivän vieraamme seuraavaksi. Meidän tämän keskiviikkoiltapäivän vieraamme viihtyy erityisesti koneiden ja koneiden rassailun ääressä. Antapa miehen kertoa itse enemmän. Tämä henkilö on tänään meidän vieraamme. Tässä nyt on tämmöinen demonstraatio, eli tätä ruohonleikkuria, ratio-ohjattavaa leikkuria ajellaan. Ja siinä on nyt sitten laitettu ohjaamme virtapiölle ja niin ikään leikkuriin. Ja tuosta nyt sitten, kun ruvetaan näitä nappia kahtelemaan, niin tuolta löytyy esimerkiksi tuo korkeus sijaitetulle teräpöydälle. Ja se onhan ruohon mittausta ajettua sitten pitemmäksi, eli lyhyemmäksi. Tuolla on sitten ryyppy, millä saadaan kaasuttimme primeria pumpattua. Tuossa on sitten startti ja stoppi, eli tuosta se lähtee sitten pyörittämään ja starttoamaan. Ja toinen suunta sitten niin kuin sammuttaa se, kun moottori on päällä. Ja sitten jää vielä kaksi vipua tänne, mistä sitten voi jäädä eteen. Ihmeen ketterä on. Minä kuvittelin, että karmeen rohisko, että kääntyy suurin piirtein kuin tankki, mutta ei. Joo. Tämä on aika ketterä menemään, eli tuosta vasemmasta vivusta niin eteen taaksepäin ja toinen pyörittää sitten niin kääntö. Eli takaa pyörät vettää tässä vehkeessä ja Joko sä oot saanut vaimo innostettua tällä leikkaamaan nurmikkoa, otahan siitä kauko-ohja ja lähde leikkaamaan. Ei sen tarvi, kun tässähän on semmoinen viritys, kato kansa tehty, siitäkin on joku pätkä video, että tuohon tulla langaton kamera, ja sitten minä pystyn sohvalta ajamaan nurmikot, ja katsotaan telekanista kuvia. Mies ajaa nurmiko sohvalta käsin, nyt kuulkaa olla niin lähellä Uno Turhapuron maailmaa, kun pystyy olemaan. Niin, tämähän on, kun näissä veden pikkupojissa oli, kun se kolkkäri niin tuli tiellä vastaan. Joo, tämmöisen miehen kanssa me tänä iltapäivänä jutellaan vähän enemmänkin. Hän on Marko Nyrhinen, eli tubettaja rassoja ja näitä keksintöjä muuten piisaa ja videoita kanssa. Kyllä, tuohon maailmaan palataan. Nyt on kuulkaas kontenttia ja sisältöä tarjolla 15 jälkeen, kun rassoja pääsee kertomaan tubettamisesta ja rassailuskin. Mutta mennäänpä Kuopion Rahusen kankaalle paikkaan, jossa on kuvattu monenlaisia erilaisia koneisiin liittyviä rassausvideoita siihen mallin, että miljoonat lataukset YouTubessa ovat jo paukkuneet. Paikan päällä on nyt Petri Julkunen ja tubettaja rassooja eli Marko Nyrhinen. Kuopion Rausenkankalla ollaan ja Marko kutsui tänne pääpaikkaan, missä rassoojakin paljon aikaa viettää. Ne sanoo näitä monesti miesluoliksi, mutta eikö tämä vielä nyt kuitenkin ihan autotalli ole, vai onko sulla edes auto täällä kuunaan ollut? Joo, autotallinahan tämä on ollut ja on edelleenkin sillä tavalla, että mutta tietysti kun tämän kokoinen on tämä talli, niin sitten kun auton pistää tänne talviaikaan, niin aika pieneksi ja pituu harrastetilaa tuossa. No mä veikkaan, että enemmän sä täällä kuitenkin niin kuin värkkäilet muiden vermeiden kanssa kuin auton kanssa. Kyllä se vähän näin tuppo olemaan ja niin siinä erinäköistä vilimiä tullaan sitten rakenneltua pikkuhiljaa. Niin kuin on noita lämmitin juttuja talviaikaa ja milloin mitäkin kehitellään. Ja tuossahan tuo pikkuinen Sonin kamerakki sitten, millä niitä otettu tuohon vilimille ja sitä myöten pistetty kylille näkymään. Tuossa takanakin on mikä? Tätä sä kahtelit Kiinasta ensin, mutta Suomesta löytyi sitten. Tää on... Joo, se on semmoinen kiinalainen laserkaiveri ja niin sillä pystyy esimerkiksi vaikka piirilevyjä tekemään tai sitten lassiin kaivertamaan vaikka oman kuvan takka tekstiä ja leikkaamaan sitä jonkunlaisia pieniä osia, että esimerkiksi harrastetouhuihin tuommoinen joku sanotaan 3 mm paneeri mennöi vielä ihan hyvästi. Ja se on tuommoinen 40 wattin hiilidioksidilaaseri leikkuri, tietokone ohjattu vähän niin kuin CNC-värkki. Niin tämmöinen joka miehen peruslaite, tämmöinen kanssa pitäisi löytyä autotallista. Niin, ei sitä muuten tule mitään, että se on hankala ruveta tekemään sitten, jos ei ole sopivia vehkeitä, mutta eihän tuossakaan iso ole tuo tulostusalue, että se on suurin piirtein tuommoinen niin A4 kokoinen, mutta tekköisten osissa, jos jotain isompia tarvii liimailla niistä kassa, vaikka joulukoristeita tai mitä tahansa. Se vaatii jonkinlaisen ensinnäkin kädentaidon, mutta myös mielenlaadun siihen, että alkaa innostua kaiken maailman teknisistä vempaamista. Miten sä aikoinaan innostuit? No se oikeastaan lähti silleen, että kun pienempänä purettiin kaikki vehkeet.
Ja nyt se on sitten niin kuin vanhempana, mä nyt toiseen suuntaan, että yritetään kasata niitä ja pitää jollakin tavalla kunnossa. Ja tietenkin niin noissa vilimissä sitten katellaan vähän, että mitä ne on vehkeet syönä ja tällä tavalla niin muillekin tullut tutuksi. Että sieltä se on niin kuin, aina kun on vaan meisseli pysyy näkäissä, niin tuota, siitä asti se on niin kuin lähtenyt. Sinä olet aukaissut vanhat VHS-videot, vanhat radiot, vanhat kuvaputkitelekkarit. Kyllä, neitäkin. Ja tuota, niin ennenhän niitä laitettiin peräti tuota, niin kuin ihan huvikseen kuntoonkin sitten. Että paras oli semmoinen VHS-video, kun kukahan se nyt toisilla aikoinaan korjattavaksi sanoi, että niin kahtelepa tuota, että niin mikähän lii siinä, kun ei kuvaa näy, niin siellä oli tuota, onko tämmöistä ihan pullapitko, niin oli työnnetty täyteen se kasettilouta, niin sillä on, se on vähän niin kuin sitä myötä se leipä sitten. Niin, syitä on monia. Mutta etkö sä ole tehnyt melkein ammatinkin itsellesi tästä, siis lukuun ottamatta näitä tubeutushommia, niin työksessä teet mitä? No tällä hetkellä lentokoneita rassattaa ja tuota, niin sitä ennenhän sitä oltiin, niin kuin, jos alusta pitää lähtöä, niin lasihommissa oltiin rakennuksilla. Tuommoisia sanneerauskohteita ja sen jälkeen niin kuin Essun öljyvarastolla on laitosmiehenä, sähkömiehenä ollut, sitten autosähkömekaanikkona oltu taksilaitettuilta niin asentajanakin ja nyt ollaan sitten tiellä, että niin katsotaan mikä se seuraava funktio sitten mahdollisesti on joskus. Että mutta tuota, monennäköistähän sitä on kerennä tähän ikään jo. No jos tuon verran oot jo ennättänyt laitteiden kanssa rassata, niin tuleeko ikinä semmoista tappausta sulle vastaan, että nyt en tiedä, mitä tälle pitäisi tehdä? Kyllä ne tullaan vielä semmoisetkin olosuhteet tässä, että ei tässä niin paljon mitään olla varmasti. Että tuota, se on semmoista vain niin kuin tutkimustyötä ja pitää sitten vähän niin kuin ehtiä tietoa joka asiaan. Ja tuota, niin sitten kun tullaan tuommoinen tenkkapo, niin tuota, se on vissiin vain purettavasti niin pitkälle, että niin katsottava, että miten se toimii ja mitä sinne pystyisi tekemään. Että aika moni mies tästä saattaa itsensä löytää. Kaikkihan niitä on lähes kaikki availut niitä vanhoja radioita ja jo muita, mutta ketkä ne on saanut takaisin kasaan, niin se on toinen määrä porukkaa. Näin siis juteltiin Markon kanssa tänään siitä, minkälaista tuo rassaaminen on, mutta kohta jutellaan tubettajan kanssa, jonka nimi on Rassooja. Yllättävää, kyllähän löytyy sama. Tilalle jotain uutta. Kävin muuten tuossa äskettäin pyörähtämässä yhden kappaleen aikana, niin YouTubessa ja etsin sieltä Rassooja-nimisen tubettajan ja katselin, että minkälaisia lukemia siellä on. Ja aika hyviä lukemia on Rassoojan videoilla. Että tuossa jo etusivulla saman tien tulee muun muassa sellainen, jossa rakennellaan kylmälaite purkuosista, niin silloin jo 11 000 katselukertaa. Se on kuukausi sitten julkaistu ja kaikilla näillä on 2000 11 000 nyt ainakin. Aika paljon on. Ehkä tota voisi keskimäärin sanoa, että yli 5000 ainakin per video näyttää olevan. Vielä pitää ihan vilkaista uudelleenkin. Täällä on kyllä melkoinen määrä näitä. Eli on näitä videoita jo tehty. Kaikenlaista pientä rassausta ja pienkoneiden rakentamista kylmälaitteiden kanssa on viime ajat näköjään mennyt aikaa vähän enemmänkin. Ja sitten ihan tämmöinen elektroniikkakerhokin, siellä on mokkuloita, on rassattu ja vaikka mitä. Vähän tuossa on sellaista niin kuin zen-mäistä meininkiä, kun voisi ajatella, voisi kuvitella, jos ei tiedä, että tämmöinen YouTube-videon tekeminen olisi semmoista tosi nopea rytmistä, ikään kuin vähän niin kuin musiikkivideo tai sen tyyppistä kuvausta, mutta sitähän nämä YouTube-kanavat eivät, varmaan sitäkin tarjoavat, joka sitä haluaa, mutta iso osa niistä on kyllä varsin sellaista rentoa ja jopa ehkä hieman hidasrytmistä. Että siinä ei sydän ei kiihdy eikä adrenaliini nouse, vaan niitä vaan seuraa kiinnostuksella, että mitähän tuossa oikein nyt tehdään. Eikä se ole pelkästään nuorten homma, ei ainakaan Kuopiossa, mutta tiettävästi ei paljon muuallakaan. Rassoja-niminen tubettaja paukuttelee nyt yli 3 miljoonan sivulatauksen lukemia ja YouTube-kanavan tilaajia on jo yli 11 000 ja se on paljon pienellä kielialueella. Ja mistä aiheesta? No koneiden rassauksesta tietenkin, niin kuin sanoin. Rassoojaa eli Marko Nyrhistä jututtaa nyt Petri Julkunen. Milloin sä päätit ruveta tubettamaan?
No 2017 se oli, ja niin oikeastaan se lähti siitä, että kun kaveri sanoi joskus huvikseen tuossa ohimmäinen vuotta, että niin kun sinulla on noita vehkeitä kaikenlaisia ja tykkäät rakennella noita systeemiä, niin että on ruvennut sitten tuupiin työntämään näitä pätkiä, että niin varmaan joku muukin olisi kiinnostunut kahtelemaan, että niin minkä näköisiä niitä on. Ja alusta sitten niin kun kännykkäkameralla ihan niitä aloitti kuvailemaan. Kahto, että näinköhän noista kukkaa, niin kuin, jaksaako näitä kukkaa edes katellakaan ja tällä tavalla. Mutta siitä se pikkuhiljaa sitten lähti eteenpäin menemään ja 500 tiloon ja se pysähtyi sitten. Se oli varmaan vuoden päivät siinä ja sitten tuli semmoinen niin kuin repäisy siinä, että kun tuli tuon Mehtemänin kanssa juttua sitten, että niin minä sille mainostamaan, että niin tehdäänkö siihen RH-kaivuriin uudet sähköt, että kun se tuskaili niihin kanssa silloin siihen aikaan, ja niin siitä lähti sitten se homma, ja minä tein niin johtosarjat siihen, ja osat hommasin, ja sitten niin kävin näppäimässä paikalleen, ja Mehtemänin kanssa suottiin se pelloima, ja sen jälkeen, kun se oli sitten Mehtemänin kanavalla tämä rasvojen nuomakin, niin sen jälkeen rupesi niin tämäkin kanava vetämään, ja sillä tiellä tässä nyt ollaan, eli 11,500 tilaajaa ja kokonaislatauksia oli paljonko? Niitä nyt on karvoivalle 3,5 miljoonaa kertoa katsottu niin kuin kaikkia videoita yhteensä. Että tuo on ihan älytön lukema. Huonommin niin olisi voinut mennä. Savolainen kehu oli siinä kyllä parrasta päästä. Kamerahommat, oliko miten tuttuja sulle, kun se on aika oleellinen homma sitä, jos mennään jotain tuupiin kuvata? Eipä ole kamerat hirveän tuttuja ollut ja niin en ole mikään linssilute olluna ikään, mutta niin pakkohan se on sitten kameran kanssa ruveta touhuamaan, jos meinoin sitä kuvaan suohan jonkunnäköisen ja tuonne tuupiin. Että se on nyt vähän semmoinen uusi aluevaltaus tuokin homma sitten. Että ei se helppo alussa ollut tuokkaan homma, mutta onpahan tuon kanssa nyt pärjätty tähän asti. Sulla on hirmuinen määrä semmoisia keksintöjä, mitä sä oot tehnyt ja oot niinku tavallaan muokannut vanhoja laitteita uusiksi. Mistä se idea aina tulee, että hetkinen? Hyvä esimerkki on esimerkiksi tuo ratio-ohjattava ruohonleikkuri. Niin silloin kahtelin vain noita tuupijuttuja ja mikähän oli joku amerikkalainen rakentanut semmoisen jonkunnäköisen, niin minä sitten ajattelin, että no osaahan minäkin varmaan tuommoisen tehdä ja rupesin tekemään. Prototyyppiversio, mikä mä sitten appiukolle, se hävisi saman tien ja sieltä tuli sitten tuo Husqvarna runko. Eli tuommoinen itse vetävä leikkuri sähköstartilla ja siihen piti sitten kehittää niinku putkirunko ja pyörät. Ja pyörätuulin moottorit on ja moottoriohjauslaitteet ja radioohjauslaitteet siihen kiinni tuolle. Niin tämä on niinku toinen versio sitten tästä, mutta tällainen tullaan, että kun vähän aikaa hilsettä ruoppii, niin ei sitä tiedä aina mitä sitä syntyy. Miten hyvin ne videot tulee? Tuleeko kertalinttusta valmista aina? Ei varmaan. Että niin kyllä se vähän on semmoista, että niin joskus saattaa mennä äkkiäkin, niin kuin, mutta sitten kun se rupeaa täkkimään, niin siinä tehdään vaikka koko päivä sitä ja tällä tavalla. Että niin. Tai sitten pitää vaan niin käydä jäähyllä välillä ja jatkoa siitä. Mutta ei se ole ihan itsestäänselvää. Jos ei kehtu nyt ihan mitään tahoa laittaa sinne näkymään, mutta ja on niin näköisen tason säilyttää semmoisen standardin tuossa, niin rasvojen standardin. Niin standardikin on ikään kuin oma, rasvojen standardi. Marko Nyrhistä jututti Petri Julkunen. Tupetus on kyllä hauskaa puuhasta. On aina ajateltu, että no, se olisi niinku ikään kuin jotenkin nuorten yksinoikeus rakentaa YouTube-kanavia ja saada sinne tuhansia seuraajia ja parhaimmillaan katsojia jopa miljoona tolkulla. Ja siinä vaiheessa, kun YouTubessa alkaa riittävästi kävijöitä olemaan ja tilaajia, niin sitten alkaa myös rahaa muuten liikkua. Siinä aletaan sijoittamaan mainoksia katsojan joko ärsytykseksi tai kiinnostukseksi, mutta sinne niitä vaan tulee ja niistä sitten lohkeaa jonkinnäköinen siivu myös tubettajalle itselleen. Eli sehän on jonkinnäköinen elinkeinokin toisille. Toisille taas on puhtaasti harrastus. Mutta ei se ihan yksinkertaista sekään ole, niin kuin ei mikään julkinen esiintyminen, ei vaikka tämäkään, mitä minä täällä teen. Voi tulla myös vähän kritiikkiäkin päälle. Puhutaan hetki vielä rasvojan, eli Marko Nyrhisen kanssa. Me tiedetään, että kun aletaan tehdä jotain vaikka niin kuin teknisiä juttuja, niin siinä on jokaisella omaa mielipiisiä asioita, miten se olisi kannattanut tehdä, olisiko tuo ollut hyvä ja tuo hyvä. Minkä verran viisastelijoita löytyy rasvojan kanavilta kertomassa, että vierin meni?
Kyllähän niitä on joka junna lähti joita aina siinäkin hommassa, että, mutta sanotaan, että aika vähällä on piästynyt niin kuin, tuommoisen niin kuin negatiivisen palautteen taatta, jotta niin enempi on sitä lussoa kuitenkin kuin miinusta, niin silloin se on vielä niin kuin oikein päin tuo homma. Että jos sillä rupeaisi niin kuin toisimpien kääntymään tuo juttu, niin sitten voisi olla, että niin kannattaa miettiä, että niin onkohan tuossa mitään tolokkua. Vaikka tuntuu nytkin, että onkohan tässä mitään tolokkua, mutta semmoistahan se on, että joutava leijottaa, niin kuin sanotaan. Niin ne sanoo, joutava leijottaan tietyttää. Tuota, kaikista niistä videoista, mitä olet tehnyt, ja niistä niin kuin keksinnöistä ja entrauksista, niin mikä sulle on mieluisin niistä kaikista, jos nyt rupeaa vähän muistelemaan niitä vanhoja, niin mikä tullut mieleen? Jaa, mikähän tuo mahtaisi olla, että niin, en ole oikeastaan silleen ajatellutkaan, että niin mikä niistä olisi semmoinen mieluisin juttu, mutta varmaan se ehkä tuohon radio-ohjaukseen jotenkin mennoi ja tämmöisen. Ja musiikkipätkät on sitten, vaikka Tuubi nyt ei tykkää musiikkipätkistä, mutta se on varmaan ihan ok, että jostakin sieltä Haminalta se suottaa löytyä. Mikä se on suosikki leipä? Niitäkin sinä teet sinne. Jaa, leipä. Ei, no eikä sulla aina vaihtele ne täytteet niissä lämpimissä leivissäkin. Joo, niin. Kyllä se semmoinen ihan perinteinen, että niin joku kinkkujuusto leipä ja siihen vaikka ananasta tai jotain muuta päälle, niin ei kun parannu. Ja jos esillä näläkä lähde sitten, niin tehdään jotain muuta. Ja tällä tavalla, että niin tähän on ollut kokkikisojakin kaikennäköisiä tuommoisia hupijuttuja, mutta ihan hyvästihän niissä on tullut sitten palautettu ja tullaan vähän itsekin sitten nähtyä, että niin tuommoisenkin osaisi tehdä. Sulla on nyt se yli 3 miljoonaa lattausta ja 11 500 tilaajaa, niin mitä sä toivot tuolta kanavalta? Onko sulla jotain pistetty kuule seinälle tavoitteita, että kyllä tällä nyt pitäisi 1 000 000 tilaajaa olla ja jättää vakiohommat ja ruveta tubettajaksi? No sekin tietenkin yksi kortti, mutta tuota, niin ei ole sillä tavalla niin kuin semmoista oikein niin kuin lyöty nauloa pystyyn mihinkään pitemmälle, että niin katsotaan miten tämä männö ja vähän niin kuin päivä ja pykälä kerrallaan, että niin nythän tämä tuos varmaan sinkkoa vähän korkeammalle, kun radiostakin rupeaa kuulumaan ja tuota niin ja lehissäkin on mainintoja ollut, että katsotaan mihinkä se kulettaa tämä homma sitten, mutta saisi niitä tilloja tietysti enempikin olla ja tietenkin pitäisi niitä videoitakin tehdä sitten vähän enempi. Kaikki vaikuttaa kaikkeen. Mennätkö luopua Savon murteesta videolle? En varmasti, että niin se pitää säilyttää jonkunnäköinen kontrolli siinäkin. Että niin, vaikka sieltä välillä tulee joku kommentoimaan, että niin tuohan puhuu niin kuin sillä jos alalle ei ole ollenkaan, mutta niin, se pitää vaan vienellä, että niin se on semmoinen tapa, että niin, mitä enempi tulloa siihen suuntaan, niin minä vien teille useammin ja niin tällä tavalla vielä niin kuin armeemmin, että kyllä se siitä vaan tämmöinen niin kotimuure pitää säilyttää. Hepposaa jutustelua Rassuojalta eli Marko Nyrhiseltä. Petri Julkunen jututti. Rassuoja siis on, löytyy YouTube-kanavalla Rassuoja videoita. Siellä rakennellaan kaiken näköisiä kapineita. Jopa sitten niitä sohvalta ajettavia ruohonleikkureita. Se kuulosti kyllä hauskalta.